puhutaan tai tänään mä ajattelin tehdä tämmöisen videon, missä mä kerron itsestäni ja mitä mä harrastan ja tämmöistä, koska mulla tuli semmonen olo, että ette tiedä musta paljon mitään, joten aloitetaan. Mä oon Ella, mä oon 10 vuotta ja mä asun Naantalissa, Suomessa, Lounais-Suomessa. Ja mun perheeseen kuuluu 2 siskoa ja 2 veljeä, äiti ja iskä, minä tietenkin ja ei ketään muita. Ja niin, mä harrastan ringettä, koripalloa ja jalkapalloa. Ja niin. Joten peukut ylös, jos tykkäsitte, peukut ylös, jos tykkäsitte. Ja jos ette tykännyt siis, ja kommentoikaa.